Yeah, someone nice, man. Sure. Okei, se tarketoi mua. Oh, shotgun nyt jo. Mä sain sen hyvän syklän. Ei shotgunia, please. Sä aina tykkää kiskasta shotgunin paskimpaan aikaa. Noi vittu. Okei, nyt sä et tehnyt shotgunia heti sen perään. Hyvä. Itse asiassa on lovella, mikä ei oo hyvä asia. Oh no, tää on mun loppu. Se ryntäs mua. Oh, shotgun. No, kuide! Tappa Brandoni. 4, 3, 2, 1. Tämä on debuffi. Tän debuffi tekee paljon damagea, ettei se on mikään harvinainen asia. Au, otin paljon damagea tossa. Ai vitun shotguni back to back paskaa. Ja sit sä ryntäät mua pois. Okei, mä alan. On kuollut taas. Holy fuck, siitä tulee aggressiivinen se iskuilla. Kolme, kaks, yks. Ammussa shotgun. Shit. Ja laser. Nää, ja nyt mussa on shotgun. Mikä tää sen barrage on? Toi laser seuras mua. Mä koittiin juketa sitä 4 kertaa. No. Niin! Ois se ehti tulla. Viis, neljä, oh shotgun. Targetoi shotgunilla spannille asti. Come on, alkaa olla loveilla. Nei, vitun shotgun. Mä oon ihan loveilla. Tuo. Me kuoltiin pari kertaa tossa tappelussa. Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this.